Joo, kiitos Timo ensinnäkin hyvästä päivän juonnosta. Ja ilman kokkareita niin jäljellä on ehkä vajaa puolet porukasta. Ihan hyvä. Jotenkin koko päivä, jos sitä vetää yhteen, niin kuvasi hyvin, hyvin tätä skem konsortion henkeä. Ja miksei myös niin sidosryhmiä, joita oli läsnä. Eli, eli jotenkin hyvin rakentavaa, eteenpäin katsovaa, yhteen hiileen puhaltavaa, Keskustelu ei lainkaan sellaista niin kuin negatiivista tai ei tästä mitään tulehenkistä, vaan juuri ehkä, ehkä sitä, mitä Suomi tarvii. Ja sitten toisaalta riittävän niin kuin, erilaiset sidosryhmät, niin tutkimuksesta, liiketoiminnasta, eri toimialoilta, eri tieteenaloilta, juuri jotain tällaista, mitä, mitä tarvitaan. No nyt jos me menemme itse asiaan, en, en suinkaan ajatellut nyt puhua enää älykkäistä sähköverkoista tai niiden merkityksestä, en ole oikein ihminen ihminen teille tästä puhumaan, vaan, vaan, enemmänkin sitten, miltä tämä meidän näkökulmasta, Kleenon näkökulmasta tämä, tämä SCEM ohjelma on näyttänyt, joka on yksi näitä ensimmäisiä, tai voisi sanoa jopa, että se on ensimmäinen sokohjelma meillä, että se on ehkä yksi ensimmäisistä oikeista sokohjelmista myös, myös koko Suomessa, että miltä se meidän kannalta näyttää. Sitten tietysti tämä on se hetki myös tätä skemohjelmaa ohjelmaa kun etsitään ne syylliset ja palkitaan ne, ketkä eivät tähän projektiin osallistuneet. Ja kiitos tämän digitalisaation, niin, niin meillä on jälki tästä, tästä, alkuhistoriasta. Nyt jos mä saan sen kalvon, mä kaivelin vähän arkistoja, mitä meiltä löytyy. Ja ehkä tämä meidän kannalta, siis Kleen kannalta, tämä startti oli jossakin, jossakin vuoden vaihteessa 2008-2009 ja virallisesti alettiin käsittelemään sitä maaliskuussa, mutta mä tiedän, että tässä oli tehty paljon pohjatöitä. Ensinnäkin tämä yhteistyökuvio on ollut Suomessa jo ehkä kymmeniä vuosia vanha, mitä, mitä eri tahot on tehnyt tämän sähkövoimatekniikan, sähkötekniikan ympärillä yhteistyötä. Mutta ehkä tämä älykkäät sähköverkotajatus syntyi sitten jossakin niin kuin sähkövoimatekniikan ST-poolin poolin niin foorumeilla ja sitten se kapulan vaihto meille tapahtui joskus tosiaan maaliskuussa 2000, 2009. Katsoo noita vanhoja arkistoja, niin sieltä löytyy tosiaan näitä syyllisiä, joita on aihe, aihe niin kuin kiittää. Ja siellä toistuu tällaiset nimet kuin Dick Ruman ABBltä tai Pertti Järventausta. Tampereen teknillisestä yliopistosta, tietysti Jarmo Partanen, samoja ihmisiä, joita ollaan tänäänkin aktiivisessa roolissa täällä nähty. Kari Koivurin, Koivuranta Fortumilta, Markku Hyvärinen Helenilta, Jouni Pylvänäinen, Juunas Wolf, joka oli ensimmäinen ohjelmapäällikkö. No tietysti johtuen näistä meidänkin aika vajavaisesta arkistosta, niin, niin tämä kiitettävien lista on varmasti varmasti niin puutteellinen, mutta ainakin nämä mainitut henkilöt ovat tehneet niin kuin oikeastaan koko ohjelman ajan erittäin arvokasta työtä. No sitten jos katsotaan tätä skemo ohjelman nykytilaa viimeistä vaikka paria vuotta, että sitten ennen kaikkea miten tästä eteenpäin, niin on ilman muuta mainittavaa sitten professori Matti Lehtonen Aalto-yliopistosta, Jan Segerstam, niin kuin huomasitte tänään, Maria Enlund, Fortumilta, ja tietysti Jani Valtari, nykyinen ohjelmapäällikkö. Ja edelleenkin taas todetan tämän, tämän listan niin kuin vajavaisuus, eli, eli kuten tiedätte, tämä konsortti on hyvin laaja ja pitää sisällään hyvin paljon aktiivisia ihmisiä. No, kuten mainitsin, niin tämä SCEM-ohjelma oli yksi näitä ensimmäisiä SOC-tutkimusohjelmia, jos harjoiteltiin ehkä ennen kaikkea kahta asiaa, jotka Janikin tuossa avauspuheenvuorossaan mainitsi, eli Eli se uusi asia oli se, että yritykset tekevät yli puolet siitä tutkimustoiminnasta yhdessä, yhdessä yliopistojen kanssa, tutkimusinstituuttien kanssa, jotka tekevät sen toisen puolikkaan. Ja sen voima meiltä päin katsoen ja omasta näkökulmasta on ennen kaikkea se, että silloin se rajapinta sille yritys-yliopistoyhteistyölle on siellä tutkijatasolla. Se ei ole johtoryhmissä eikä se ole seminaareissa. Eli silloin se ohjausvaikutus puolin toisin on paljon rajumpi. Ja tämä on aika hyvä suhde, mun mielestä ollut tämä noin 50-50, kunhan siitä ei tehdä myöskään liian hallinnollista siitä suhteesta. Toinen asia, mitä harjoiteltiin, oli näiden tulosten jakaminen, eli tämä Open Innovation, avoin innovaatioajatus, joka konkretisoitu sitten näiden IPR- tai IP-oikeuksien käyttöoikeuksien jakamisessa. Eli, eli nähtiin, että yhdessä se, että teollisuus allokoi yli puolet resursseista tähän ohjelmaan ja samaan aikaan on valmis jakamaan sen työn tulevaisuuden tulokset tai, tai tulevaisuudessa mahdollisesti syntyvät tulokset muiden kesken, niin se tekee tästä strategista. Se ei ole enää sellainen päätös, että mietitään, että pannaanko tähän ohjelmaan 50 tonnia vai 100 tonnia, vaan mietitään, että allokoidaanko me tähän 2 tuotekehitysinsinööriä vai kolme vai neljä ja ollaanko oikeasti valmiit jakamaan sen työn tulokset. No miksi oltaisiin valmiit jakamaan sen työn tulokset on tietysti se, että odotetaan sitten, että muut kontribuoi, muut osapuolet vastaavasti. Ja silloin me käydään itse asiassa kauppaa tällä aineettomalla omaisuudella, tulosaineistolla, joka tekee siitä hyvin strategista. Ei käydä enää kustannuksien jakamisella sitä kauppaa. No tässä vaiheessa täytyy kiittää myös sitten tätä meidän rahoittajaa, julkista rahoittajaa eli Tekesiä. Ja ilokseni huomasin, että entinen pääjohtaja Saarnivaara oli täällä, joka mun mielestä on tehnyt arvokkaan työn silloin aikoinaan puskien läpi näitä kahta asiaa, eli, eli näitä resurssien jakamista, että näitä IPR-oikeuksien oikeuksien, käyttöoikeuksien jakamista myös, ja sitä kautta on ajanut tällaista hyvin tiivistä, laajaa yhteistyötä yritysten ja yliopistojen välillä. Ja muista aikoinaan, kun Saarnivaara oli yksissä meidän, yhdessä meidän ensimmäisistä hallituksen kokouksista, niin hän sanoi tämän asian sillä tavalla, että tämä on ehkä se vaikein kohta, tämä SOC-tutkimusohjelma tätä yritysten ja yliopistojen välistä, välistä, yhteistyötä tai haastavin kohta, ja jos tämä onnistuu, niin tästä on helppo laajentaa sitten muille alueille tätä innovaatioketjua, eli, eli tutkimuksesta liiketoimintaan. Ja nyt jos me katsotaan eteenpäin esimerkiksi tätä meidän FlexE-hanketta, että sit siihen liittyvää niin kuin isompaa energiajärjestelmiin liittyvää hankekokonaisuutta, niin mä ehkä lähtisin tässä juuri nimenomaan niille laitamaille. Eli pitäisin sen ytimen siellä, sen FlexE-SOC-tutkimusohjelman, joka on kaikkein tiiviin muoto sitä yhteistyötä, mutta yrittäisin liittää siihen näitä perustutkimuksellisia osioita, jotka voi tarkoittaa esimerkiksi Suomen Akatemia-tyyppisiä hankkeita, tekesin yritysryhmähankkeita, EU-hankkeita, pilotteja, demonstraatioita, jolloin mä itse asiassa haluaisin rinnakkaistaa tämän innovaatioketjun, eli rikkoa sen vanhan, vanhan, säännön, että viisi vuotta tutkitaan ja kaksi kehitetään ja, ja sitten demonstroidaan, kaupallistetaan. Niin, että me tehdään näitä kaikkia asioita siinä samassa teemassa, samassa kokonaisuudessa, rinnakkain samaan aikaan. Ja se keino, mitä me yritetään nyt Tämän mahdollistamiseksi, millä me pidettäisiin yhdessä nämä hyvin eriluontoiset hankkeet, on se, että me haluttaisiin tällaisia kirkkaita tavoitteita. Eli jos se tavoite on nyt vaikka sitten toteuttaa tällainen yhteiskuntamittakaavan joustava energiajärjestelmä johonkin kolkkaan tätä maata, niin nähdään, että tämä voisi yhdistää sen nämä erityyppiset hankkeet, hankkeet keskenään. Yhtä lailla se voi olla sitten, jos me mennään johonkin toiseen tematiikkaan, niin kuin ympäristömittauksiin, niin se voi olla joku, joku Kiinan kaupungin ilmanlaatu tai, tai tämän tyyppinen vastaava systeeminen haaste, joka edellyttää tutkimustietoa, mutta samalla se edellyttää konkreettisia toimenpiteitä. Eli jos me ajatellaan tätä FlexE-hanketta Skem-ohjelman jatkumona ja myös mihin, mihin Oy on menossa, niin haluaisin ennen kaikkea lisätä tämän meidän TK-toimintamme tavoitteellisuutta näistä syistä, että se tavoite, tavoite ennen kaikkea lisää tätä, tätä yhteistyötä, se jollain tavalla pitää nämä erityyppiset hankkeet yhdessä. Toisaalta nopeuttaa tätä tutkimuksesta tuotekehityksen kautta liiketoimintaa, ketjua rinnakkaistamalla näitä hankkeita. Ja sitten, mistä en vielä maininnut, on se, että mä haluaisin myös kytkeä huomattavasti enemmän näiden kohdemarkkinoiden tai kasvumarkkinoiden toimijoita sillä tavalla, että me saataisiin etaploitua tähän maahan niitä mielenkiintoisia ulkomaisia yrityksiä, ulkomaisia tutkimuslaitoksia ja päinvastoin me saataisiin myös etaploiduttua tämä suomalainen osaaminen siihen kansainväliseen tai sen kohdemarkkinan osaamisverkostoon. Ja tässä yhtenä vaihtoehtona on, on tietysti esitetty silloin se, että mennään toteuttamaan tällainen tutkimusohjelma tai demonstraatiopilotti sinne vieraaseen maahan. No, tämä kaikki mun mielestä edellyttää sen, että meillä on näkemys näistä, näistä tulevaisuuden maailmanlaajuisista tarpeista, niin että me ei katsota vain Suomen tarpeita liiketoiminnallisesti, vaan etsitään niitä kansainvälisiä megatrendejä, maailmanlaajuisia megatrendejä mennään niiden mukaan mutta yhtä lailla sitten myös tunnistaa ne omat suomalaiset vahvuudet, mitä meillä on tarjota sitten näiden haasteiden ratkaisemiseksi, ja sitten etsiä ne puuttuvat palaset sieltä maailmalta, jolloin me aletaan puhua siitä kansainvälisestä yhteistyöstä. Mutta kaikki jollain tavalla edellyttää sitä aika avointa mindsettiä löytää sitten ne, ne, yhdistävät tavoitteet. Ja tässä mielessä mun mielestä tämä niin se on tietyllä tavalla luonut ainutlaatuiset lähtökohdat nyt meille, ja samaan aikaan se tietysti puuhaa asioiden kanssa, jolla aivan varmasti on tällainen globaali relevanssi. Eli siinä mielessä lähtökohdat on erinomaiset, että myös tämä tulevaisuus näyttää erittäin lupavalla. Eli oikeastaan näihin sanoihin niin kiitos teille tästä, ja ilman muuta kaikki nämä tänään esitetyt tehdyn työn tulokset, ne on nimenomaan teidän tuloksia. Kiitos.